Tämä on Radikaalin luovuuden haastattelusarja. Aalto-yliopisto perusti Radikaalin luovuuden keskuksen tutkiakseen luovuuden olemusta ja etsiäkseen todellisia mahdollisuuksia globaaleihin muutoksiin. Mun nimi on Emilia Hernesniemi ja olen elokuvaohjaaja. Tämä haastattelusarja perustuu haastatteluihin, jotka sain tehdä kuvatessamme Radikaalin luovuuden dokumenttielokuvaa. Elokuva on kiertänyt maailmaa ja avannut keskustelua riskinotosta, yhdessä toimimisesta, uskosta unelmiin ja tulevaisuuteen. Ihmiset tässä haastattelusarjassa ovat luovia, älykkäitä ja erikoisia omilla tavoillaan. Tässä jaksossa vieraanani on Sofia Jansson. Hän on suomalainen esimerkki siitä, miten luovuuden voimaa kannatellaan ja kasvatetaan yli sukupolvien. Luovuus on hänelle työtä, sisua ja elävää elämää. Sitä, ettei luovuta. Aloitetaan sillä, että kerroit, kuka sä oot omasta mielestäsi juuri nyt. Okei. Mä oon Sofia Jansson. Mä oon pitkään työskennellyt Moomin Characters-nimisessä yhtiössä, missä me hallinnoidaan muumien tekijänoikeuksia. Mä oon ollut siellä luovana johtajana ja myöskin johtokunnan puheenjohtajana. Millaista on olla luova johtaja noin tärkeässä paikassa? No mä en itse asiassa ikinä ajatellut asiaa silloin, kun mä aloitin, mutta vuosien varrellahan mä oon tavannut paljon ihmisiä, joilla on jo käsitys siitä, että mikä luova johtaja on. Mä en tiedä, vastaako sitä, mitä mä oon tehnyt heidän mielikuvaansa luovasta johtajasta, mutta lähinnä mä oon ollut mukana kaikissa mahdollisissa projekteissa, mitkä on tullut meille tai mitä me ollaan aloitettu, ja ollut ikään kuin ohjaajana siinä hyvin paljon. Se on sitten ehkä ollut sitä, missä mä oon tarvinnut luovuutta, koska tietenkin ne tilanteet on ollut hyvin erilaisia. Välillä täytyy oikeasti think outside of the box, ja silloin mä oon kokenut, että ehkä niissä tilanteissa mä oon oikeasti ollut luova johtaja, mutta muutenhan mä oon vaan tehnyt kaikkea sitä, mitä on pitänyt tehdä. Onko sulla jotain periaatteita sille luovuuden käytölle tai sellaisia metodeja, mihin sä palaat, sellaisia, minkä kautta sä testaat jonkun idean kestävyyden? Tai... Mulla on ollut onni siinä, että mä oon saanut työskennellä ihmisten parissa, joilla on ammattimaisuutta ja niillä on itsellään tieto siitä, että mitä he haluavat saavuttaa. Silloin, jos mulla on ollut joku idea, niin se on ollut helppo peilata heidän kanssaan, että onko tämä hyvä, mitä mieltä he on. Että tavallaan se luova prosessi on ollut yhtälö siitä, että mitä moni ihminen on ajatellut jostain ideasta. Että se ei ollut mikään semmoinen, että minulla on tämä idea, nyt minä toteutan sen riippumatta siitä, mitä kaikki muut on siitä mieltä. Vaan päinvastoin, että tavallaan se luovuus on syntynyt siitä, että on hyviä ihmisiä ympärillä, joiden kanssa sitä ideaa tavallaan jalostetaan. Mä en ole ehkä ikinä uskonut siihen, että luovuus syntyy jossain vakuumissa, että missä ollaan ihan yksin. Tietenkin idea voi syntyä omassa päässä tai jossain tilassa, missä ollaan hyvin yksin, mutta sitten käytännössä sen idean toteuttamisessa, niin silloin tarvitaan muita ihmisiä ja silloinhan on hyvä myöskin kokeilla, testata, että onko tämä oikeasti hyvä idea. Ja lopultahan sen ei tiedä ennen kuin se on tavallaan prosessissa ja sitten toteutettu ja sitten tavallaan se reaktio siihen, mikä on oikeasti luovuutta tai hyvä idea, niin se näkyy sitten vasta myöhemmin. Tärkein mun työssä on ollut se, että mä oon uskaltanut kysyä muilta ihmisiltä apua, koska mähän en ole voinut olla se kaikki tietävä kaikilla aloilla ja kaikissa tilanteissa. Että semmoinen uskaliaisuus tai rohkeus mennä tilanteisiin ja sitten pyytää apua, jos sitä tarvii. Ehkä karrikoin, mutta ajatteleksä, että vaikka suomalaisessa kulttuurissa on jotain, mikä puoltaa, mikä vahvistaa, mikä auttaa luovuutta, tai toisesta näkökulmasta jotakin, mikä estää luovuuden käyttöönottoa tai sellaista hurjempaa ilottelua tai sellaista, mikä voisi
No itse asiassa nyt tämän ikäisenä mä oon tullut siihen tulokseen, että me suomalaiset, meillä olisi vaikka minkälaiset mahdollisuudet onnistua ja luoda asioita. Et usein se, mikä tulee vastaan, on ehkä semmoinen pelko siitä, että epäonnistuu tai ei osaa. Mun mielestä se suomalainen elämäntyyli pitää sisällään jo niin paljon sellaisia asioita, josta voisi ammentaa ja luoda vaikka mitä. Ja nyt mä voin esimerkkinä vaan niin kuin mainita esimerkiksi läheisyys luontoon, joka on semmoinen, mitä me jotenkin vähän aliarvioidaan, koska se on meille ihan itsestään selvää. Mutta suomalaisissa on niin kuin hyvin erikoisia vahvuuksia, mitä ne ei ehkä osaa arvostaa. Ja semmoisia niin kuin itsestäänselvyyksiä, että me osataan aika hyvin olla luonnossa ja käyttäytyä ja käyttää ja tehdä asioita partiolaisuudesta johonkin sellaiseen, että me käytetään luontoa meidän niin kuin taideteoksissa hyvin paljon. Ja tavallaan se rohkeus olla oma itsensä ja että se niin kuin ehkä se, että ei ole olemassa mitään sellaista oikeata luovuutta. Se suomalaisuus tai se, missä me ollaan niin kuin parhaimpina, niin se voi olla jotain aika ainutlaatuista. Se, että me opittaisiin jättämään se pelko pois. Kyllä me ollaan ihan ok sellaisena kuin me ollaan. Ja sen sisällä löytyy kaikki ne niin kuin rohkeus, luovuus, joka on hyvin laaja käsite, että mikä se nyt sitten onkaan, mutta siihen, että voi liikkua, tanssia, ilmaista itseään, kirjoittaa ihan mitä vaan, runoja tai tekstiä, se on jokaisen sisällä. Ja Suomessa ehkä just se, että meillä on tiettyjä tämmöisiä ympäristöjä, jotka on muille hyvin eksoottisia. Me ei ehkä tajuta, miten arvokasta se on ja miten niin kuin paljon siitä voi ammentaa johonkin, jos nyt tehdään elokuvaa, maalausta tai kirjoittamista tai tanssia tai musiikkia, ihan mikä taidelaji tahansa. Tavallaan semmoinen avarakatseisuus siinä, mitä tekee. Ja tietenkin nyt mä puhun hyvin ympäripyöreästi, koska kaikki projektit ja myös meidän niin kuin edellyttää, että siellä on joku taloudellinen niin kuin pohja, jonka perusteella se rakennetaan ja sen pystyy toteuttaa. Ja me ollaan hyvin onnekkaassa asemassa, koska meillähän on niin kuin omaa rahaa. Meidän ei tarvitse aina anoa joltain taholta rahaa jonkun projektin toteuttamiseen. Niin se tietenkin pistää meidät vähän eri asemaan. Mutta sekin, vaikka se on niin kuin hirveän monelle taiteilijalle ihan semmoinen niin kuin punainen vaate se, että pitää niin kuin hakea niitä apurahoja ja rahan kerääminen on aina, tai siis stipendien niin kuin saaminen on aina vaikeaa. Ja se on aina niin kuin ehkä se inhottavin osuus ihan jokaisesta projektista, koska se, että pitää niin kuin polvillaan pyytää rahaa johonkin, niin se on nöyryttävää ja se on inhottavaa. Mutta jos pystyy rakentamaan sen niin kuin ajatuksen tai idean siihen, että se taloudellinen osa siitä on vaaterissa, niin silloinhan ei tarvita muuta kuin oikeastaan intohimoa ja ammattitaitoa. Niin kyllä se silloin siitä muodostuu jonkinlaiseksi hyväksi. Mennäänkö me lähemmäs? Sulta varmasti kysytään paljon Tove Janssonista ja mä en voi olla myöskään kysymättä. Mitä sä näet, että mistä hänellä kumpusi se, mä sanoisin, radikaali luovuus? Toi on kyllä hyvä kysymys. Mähän on tietenkin hyvin paljon perehtynyt Tuven elämään ja tietenkin tunsin hänet myös. Ja nyt näin aikuisena nähnyt kaiken sen, minkä hän teki ja saavutti elämäntyöllään, niin herää kyllä se kysymys, että mistä tämä kaikki on tullut. Joo, tietenkin voi ajatella niinku geenejä, että olisi niinku isä ja äiti jotenkin, mutta kyllähän oli poikkeusyksilö.
Mutta jos se nyt haluaa vähän jotenkin pilkkoa osiin ja yrittää tavallaan löytää vastauksia, niin mä luulen, että siinä on ollut niin hirveän moni tekijä niin kuin vaikuttanut siihen samaan aikaan. Ensinnäkin ehkä se aika, milloin hän on syntynyt, mutta myös tietenkin perhe. Hän on syntynyt perheessä, missä molemmat vanhemmat on ollut taiteilijoita. Ja vaikka hän on ollut tyttö, niin he on ollut sitä mieltä, että hänellä on oikeus ja myös ne on innoittanut häntä niin kuin valitsemaan juuri sen uran, minkä hän on itse halunnut. Ja hän on halunnut seurata vanhempiaan niin kuin, ja hänen ambitionsa oli niin kuin opiskella maalaustaidetta ja hän halusi maalariksi. Mutta samalla hän on syntynyt myös niin kuin Suomessa, jolloin niin kuin Suomi ei ollut silloin vielä itsenäinen valtio, mutta hyvin pian hänen syntymänsä jälkeen. Ja niin kuin valtionahan niin kuin Suomella on ollut agendalla se, että rakentaa omaa identiteettiä. Ja on niin kuin voinut tavallaan luoda aika sellaiselta tyhjältä pohjalta se, että kuka tämä valtio on, mikä tämä valtio on ja mitä täällä saa tehdä ja voi tehdä ja mitä me halutaan. Ja Tuve on niin kuin ollut ensimmäisen sukupolven parissa, joka on niin kuin naisena myös saanut äänestää, saanut opiskella, on voinut valita niin kuin asioita, joita häntä edeltävät sukupolvet, niille se ei ollut mitenkään itsestään selvää. Ei se ollut ehkä Tuvellekaan vielä niin, tai siis Tuven sukupolvelle niin selvää, mutta hänellä oli se mahdollisuus esimerkiksi olla menemättä naimisiin, koska yleensä hän on syntynyt 1914, niin naiset meni naimisiin, ne sai lapsia ja jäi kotiin. Niin kuin hyvin harva valitsi paljon monimutkaisemman tien elämässään. Mutta Tuvella oli ne edellytykset. Hänessä oli kyllä kunnianhimoa ihan pienestä asti, mutta myös hyvin vahva ajatus siitä, että kaiken, minkä hän tuottaa, hän haluaa tuottaa hyvin. Eli hän oli niinku oma itsensä niinku suurin kriitikko, koska hän jalosti sitä, mitä hän teki elämänsä kautta koko ajan. Ja se oli tietenkin, se päti kirjoittamiseen myöhemmin hyvin paljon, se on hyvin analysoitu ja siitä on kirjoitettu niinku hyllymetrejä, mutta myös tietenkin nuorena naisena niinku silloin, kun hän on aloittanut taiteen opiskelun, hän on esimerkiksi tehnyt johonkin kirjakuvitukseen, hän on tehnyt ei vaan yksi versio, vaan 10 versioita. Ja nyt kun me katsotaan niitä, niin niistä ei löydy hirveästi eroja, mutta hän on ollut perfektionisti. Hän on halunnut niin kuin tehdä sen juuri oikein. Ja hän on jalostanut myös ihan teknisiä taitojaan. Hän on opetellut kaikkia mahdollisia teknisiä taitoja, mutta sitten hänessä on ollut semmoista niin kuin, miten mä sanoisin, luonnon voimaa siinä, että hänellä on ollut ideoita koko ajan. Ja hänellä on ollut hyvin, hyvin tarkka silmä. Hän on tarkkailu ympäristöään koko ajan ja jotenkin niin kuin rekisteröinyt sinne kovalevylle koko ajan. Miten ihmiset kääntää päänsä, kun he keskustelevat jostain jollain niin kuin tunnevyöryssä. Tai hän on jotenkin niin kuin luonut niitä kuvia koko ajan itselleen. Ja sitten hän on jalostanut niitä taitoja saada ne tuntemukset ja ne niin kuin, mitä hänellä on päässä, ne ajatukset päässä, joko paperille sanoina tai kuvina tai hän rakasti tanssimista, niin hän on myös tietenkin niin kuin, siis tanssiessaan niin kuin, ilmaissut ne ajatukset, mitä hänellä on syntynyt. Ja se kuulostaa jotenkin helpolta, että miksei kaikki pysty sitä tekemään, mutta se on erittäin vaikeaa
usean ihmisen päässä liikkuu hyvin paljon erikoisia, hyviä ja luovia ideoita, mutta se, että niin kuin sä saat ne jotenkin ulos sellaisina, että joku muu saa siitä jotain irti, ymmärtää, mitä sä oot sanomassa tai ylipäänsä voi nauttia siitä, että siitä on jotain vielä niin kuin kättä pidempää, niin se on aika harvinaista. Ja sitten hän myöskin tietenkin kävi läpi sodat ja näki sen kaiken, niin se on muokannut häntä ja hänestä on tullut niin kuin hyvin, hyvin suuri humanisti. Ja hän on nähnyt, että maailmassa on hyvyyttä ja pahuutta ja että se, mitä hän ajaa kaikella hänen niin kuin luovuudella on edistää hyvyyttä, koska sen parissa voi olla oma itsensä ja olla vapaa. Nimenomaan ehkä tämän niin kuin, toisen maailmansodan niin kuin, pahuuden niin kuin, seurauksena niin hän näki, että hei, meidän täytyy rakentaa parempi maailma tämän jälkeen. Kyllä mä sanoisin, että niin kuin kaikista tärkein Tuuvessa oli ehkä rohkeus. Koska hän on sitten tietenkin seksuaalisestikin ollut hyvin rohkea. Hän on sellaisessa ajassa, jolloin se ei ollut mitenkään itsestään selvää, että hän olisi voinut valita seksuaalisuutena. Hän on kuitenkin kokeillut kaikkea ja päätynyt siihen, että hän haluaa elää semmoisen ihmisen kanssa, jonka kanssa hänellä on hyvä olla ja se on sattunut olemaan toinen naistaiteilija. Ja vaikka se on niin kuin lailla ollut kiellettyä, niin hän on kuitenkin tehnyt sen, koska hän on ollut hyvin ehdoton hänen niin kuin omien periaatteidensa suhteen. Mä luulen, että Tuuvella on ollut semmoinen hyvin niin kuin vahva ajuri sisällään, joka on tehnyt hänestä sen, minkä hän oli, joka on myös niin kuin ajanut hänet siihen, että hän on jatkuvasti ilmaissut ja yrittänyt ilmaista ne niin, että joku toinen ymmärtäisi. Tämä ajuri on ollut niin vahva, että se on niin kuin jatkunut ihan loppuelämään asti, että hän ei ole sit missään vaiheessa, miten mä sanoisin, niin kun ihmisistä tulee semmoisia vähän kyllästyneitä ja vähän niin kuin kyynisiä, että no, tehty ja nähty. Niin kuin hänessä oli semmoinen, ei lapsellinen, mutta semmoinen niin kuin uteliaisuus, joka auttoi häntä sitten niin kuin jatkamaan. Ja mä muistan hyvin niin kuin elävästi sen, että vaikka mä oon ollut pieni lapsi, meidän ikäero on ollut hyvin suuri, niin hän on suhtautunut minuun ja kaikkiin muihin ihmisiin hänen ympärillä uteliaisuudella. Ja tavallaan niin kuin nähnyt, että elämä on niin rikas, että sä voit jokaisesta ihmisestä oppia jotain uutta tai niin kuin jakaa jotain, jolla on merkitystä. Tänään käytetään niin kuin termiä työnarkomaani, joka on mun mielestä niin negatiivinen, mutta hän on tehnyt niin kuin älyttömän paljon töitä. Et ei hän ole saavuttanut mitään ilman, että hän on oikeasti painanut töitä niin kuin jatkuvasti. Ja se on ehkä semmoinen, mikä mä tänään niin kuin ajattelen, että jotta sä menestyt jossain, niin sun täytyy paneutua 100% siihen ja hartiavoimin tehdä sitä ja myös intohimolla koko ajan. Niin silloin sulla on pieni mahdollisuus niin kuin menestyä. Että mikään ei ole ilmasta, mikään ei tule tarjottimella ikinä. Että kyllä siinä niin kuin täytyy pistää itteensä täysin likoon. Ja Tuuva on tehnyt sen koko ajan. Tietenkin moni ei jaksa, mutta sehän nyt sitten riippuu jokaisen niin kuin ambitiosta ja intohimosta. Mutta se, että niin kuin jatkuvasti tekee ja oppii ja haluaa ja katsoo ja kokee, niin kyllä se antaa hyvin paljon rikkautta elämään.
ja se innostaa muita ihmisiä. Musta tuntuu, että asiat, mistä mä olisin halunnut kysyä, niin sit sä hyvin meet. Niin ikään kuin mä mietin semmoista jokea alassa, kun mä no check, check. Mulla on täällä amore et labore ja teet työtä ja rakasta. Joo, tää oli Tuuven motto, tää amore et labore mä en nyt muista, että onko se latina ihan oikea siinä. Mä luulen, että hän on vähän vääntänyt sitä jotenkin. Mutta pointtina ehkä se, että tietenkin niin kuin rakkaus voimana elämässä on hyvin suuri. Sekä ottaa että antaa, mutta se on ihan semmoinen välttämätön. Mutta se ei ole pelkästään niin kuin rakkaus ihmiseen tai luontoon tai eläimiin tai johonkin maahan, vaan se on rakkaus siihen työhön myös. Ja sitten se työ on se, että tavallaan Tuuvehän oli hyvin tämmöinen ehkä, sä oot mitä sä teet. Tavallaan sun identiteetti muodostuu siitä, mitä sä teet. Se on tavallaan niin kuin vähän semmoinen protestanttinen niin kuin ajatus, että sä oot ainoastaan niin hyvä kuin mitä sä tuotat. Mutta ei se välttämättä tarkoita sitä, mutta tavallaan se koko niin kuin elämän merkitys muodostuu siitä, että mitä sä tavallaan niin kuin sillä teet. Tuuvella oli sit kuitenkin onni mukana siinä pelissä, että hän saattoi sitten tavata toisen ihmisen, jonka kanssa hän pystyi jakamaan elämänsä. Ja Tuulikki Pietilä-Tuuti oli siis tietenkin hyvin tärkeä Tuuvelle ja molempien luovuudelle, koska ne oli molemmat niin kuin hyvin kannustavia toisilleen, mutta myös toimi niin kuin ikään kuin kriitikoina ja toimii myös niin kuin peilinä ja toimii niin kuin ideoiden niin kuin lähteenä. Et mä näen nyt jälkikäteen, että niin kuin ehkä Tuuven olisi ollut vaikea toimia ja hänestä olisi ollut vaikea muodostua sellaiseksi taiteilijaksi, miksi hän muodostui ihan yksin. Vaan että hänellä on ollut niin kuin Tuuti ja sitten perhe ja kollegat, että siinä on ollut se yhteisö tai ympäristö, missä hän on myös saanut toimia. Jos mä nyt ajattelen, että hän olisi niin kuin syntynyt perheessä, missä häntä olisi jatkuvasti sorrettu ja sanottu, että sä et niin kuin ole minkään arvoinen ja mitä sä luulet olevasi, että mene naimisiin ja hankin lapsia, äläkä tee mitä sä teet, niin tietenkin sellaiset vastoinkäymiset olisi voinut olla myös niin kuin sellainen tekijä, joka olisi tehnyt hänestä vahvemman, mutta sitten lopulta se on ihan niin kuin faktaa vaan, että liian paljon vastoinkäymisiä, niin se kyllä lannistaa ihmisen, että se tekee hallaa luovuudelle. Mutta nyt kun me katsotaan vaikka muumeja, niin mehän ajatellaan, että ne on niin kuin menestystarina. Niin. Mutta Tuuvehan on tehnyt myös paljon töitä sen eteen, että joku on ottanut sen tarinan todesta. Joo, tai siis se pätee meihin kaikki, että jos sä meet johonkin näyttelyyn ja näet jonkun teoksen, niin sä näet sen ja sä et, tää. Mutta jokaisella taiteilijallahan on se niin kuin edeltävä aika. Ja kyllähän Tuuvekin niin kuin joutui tekemään paljon sellaista, josta hän ei ehkä ollut niin ylpeä ja tehnyt todella paljon töitä ennen kuin hän tuli siihen pisteeseen, että hän pystyi niin kuin tekemään jotain sellaista kuin esimerkiksi kirjoittaa muumikirjaa. Eli joutui hustlaamaan, joutui grindaamaan. Joo, ja siis se, mikä niin kuin ihmiset ei ehkä tajua, on se, että niin kuin, sitten kun tämä muumimenestys on tullut ja kaikki tietää niin kuin Tuuven niin kuin ikään kuin menestyneenä taiteilijana, ne ei tajua, että aikoinaan hän oli hyvin köyhä. Ei ollut mitään rahaa ja oli pakko niin kuin piirtää läpi yön joku piirros johonkin lehteen, josta sitten maksettiin niin kuin näin vähän rahaa. Eli niitä oli pakko tehdä siis koko ajan. Että silloin ei ollut hirveästi apurahoja ja ei hän pystynyt elättämään itseensä millään niin kuin apurahoilla. Että oli pakko tehdä töitä koko ajan, mutta hän päätti tehdä sen niin kuin taiteen parissa, että hän teki pakkauksia, lavastuksia, postikortteja, kirjakansia, niin kuin piirustuksia johonkin jatkuvasti sen ohella niin sanottua käyttötaidetta, mitä silloin ei arvostettu eikä pidetty minään taiteena, vaan ihan jonain
muuna niin kuin ilmaisumuotona, mutta koska oli pakko hankkia rahaa. Muuten sä et pystynyt maksamaan vuokraa tai ei ollut ruokaa, mitä syödä. Se hänen ambitionsa oli niin kuin menestyä maalarina, niin se on ollut se niin kuin taide tavallaan, minkä hän on tehnyt, mutta näin kaiken muun, niin se on ollut vaan ihan töitä. Mutta kun nämä menee hyvin niin kuin lomittain sitten loppupäässä ja sitten tämä muumimenestys tietenkin, häneltä kysyttiin tuhansia kertoja, että mistä se idea on tullut ja näin. No tietenkin ne ideat, niin kuin, siis ne syntyy, mutta ne on myös yhtälö niistä kaikista ideoista, mitä sulla on ollut. Sitten yhtäkkiä nousee tämä yksi idea muiden niin kuin joukosta ja sitten sä rupeat työstää sitä. Niin joo, tietenkin se menestys on suuren työmäärän tavallaan saavutus ja lopputulos. Entä sitten, mä oon haastatellut paljon ihmisiä, jotka tekee tosi kiinnostavia, hyviä asioita, jotka vaikuttaa tähän maailmaan jollain tavalla, niin mä en haluaisi kuitenkaan, että tämä olisi niin kuin silleen nuhteetonta. Niin mä mietin sitä, että niin kuin luovuudessa esimerkiksi, jos me nyt taas käytetään Tove Janssonia esimerkkinä, että mikä merkitys on esimerkiksi juhlimisella ja juuri tanssimisella ja vaikka niillä käsittääkseni niin kuin ihanilla vaatteilla ja kaikilla semmoisella niin kuin nautinnollisella. Joo, mä näen ehdottomasti sen, että niin kuin tietenkin on semmoinen klisee, että taiteilijat jotenkin, ne on luovimmillaan silloin, kun ne on niin kuin juovuksissa ja ne juo ja sitten ne tekee jotain, joka ei ehkä pidä paikkansa enää tänä päivänä. Totta kai taiteilijat yleensä, niille ei ole työpaikka, minne mennään aamulla 8, niin ne voi elää vähän vapaammin ja ne ottaa vapauksia ja ehkä se luovuus syntyy nimenomaan siitä vapaudesta, mutta tarviiko se vastapainoa? Se tarvii vastapainoa ja mä sanoisin, että Tove rakasti juhlimista ja tietenkin hänellä oli esikuva, isä oli kova juhlia ja juhlimaan. Ja tietenkin se sosiaalinen niin kuin, kanssakäyminen on hyvin tärkeä. Ja se sosiaalinen kanssakäyminen on niin kuin ainakin perinteisesti Suomessa ollut niin kuin silloin, kun on ollut alkoholin parissa ja on niin kuin oltu ystävien tai perheen tai kenen tahansa kanssa, mutta se tavallaan se kanssakäyminen on jotenkin helpotettu sillä, että on tanssittu ja on ollut alkoholia ja on ollut ties mitä siinä, että on niin kuin päästy semmoiseen niin kuin tilaan, että on hyvä olla. No sitten kaikki tietää, että joo, ne seuraukset voi olla ihan laidasta laitaan, mutta kyllä se niin kuin juhliminen on Toven perheessä ja Tovella ollut äärimmäisen tärkeä, koska jos sä painat duunia niin kuin aamusta iltaan ja taiteilijana se voi olla niin kuin viikkotolkulla työstät jotain asiaa, niin totta vie sun pitää olla se, niin kuin, mikä se oikein sana on, se release, niin kuin se, että sä saat niin kuin, tavallaan vapauden jättää ja olla ihan erilainen, niin kuin se stressin jotenkin poistaminen jollain tavalla. Mutta siis juhlimisessahan on niin paljon, siinä on traditioita, siinä on niinku, mainitsit sen tanssimisen, siinä on se vapaus niinku liikkua, koska ihminenhän ei ole staattinen olento. Että ihminen liikkuu, halusit sä tanssia tai et, joka päivä jossain muodossa. No toiset urheilee. Se on osa sitä, kuka me olemme ja tietenkin sitä meidän ilmaisua. Ja juhlimisessa yleensä on voinut olla musiikkia, varsinkin heidän niin kuin, juhlissa on ollut paljon musiikkia. Ja se tahto liikkua ja se vapaus liikkua on ollut siinä. Rakastua, koskea jotakuta, ikään kuin elää vapaasti ne tunteet, mitkä tulee siinä juhlassa. Ne on se hirveän tärkeä vastapainona sille, että sulla on esimerkiksi joku
tilaustyö, minkä sä teet, ja sulla on deadlineit, ja sulla on niinku, kamppailet sen kanssa, että ehkä ne ideat ei tule ihan helposti juuri tämän tilaustyön niinku, suhteen, ja kuitenkin se pitää tehdä ja se pitää valmistua. Kukaan ihminen ei ole samalla tasolla aaltopituudella koko ajan. Tuuvehan oli hyvin tietoinen omasta, sä mainitsit hänen vaatteensa, niin hän oli hyvin tietoinen omasta, mä en haluaisi sanoa ulkonäöstään, mutta tietenkin siitä hänen omasta persoonastaan. Hän oli hyvin tarkka kaikessa. Niin hän on tietenkin sitten myös valinnut vaatteita sen mukaan, että ne on kertoneet hänestä jotain. Ja ne on ehkä ilmaisseet, kuka hän on tavalla tai toisella. Ja tämäkin on tietenkin aika itsestäänselvä. No toiset ei ikinä ajattele, mitä ne pistää päälle, mutta visuaalisena ihmisenä ja taiteilijana, ilmaisijana, niin tietenkin se sun oma keho ja vaatetus on osa sitä, kuka sä oot ja mikä sun taide on. Ja Tuuven suhteen, niin sehän on nykyään ihan hirveän vaikea erottaa Tuuven taide ja Tuuven elämä ja Tuuven persoona. Ne menee hyvin paljon päällekkäin. Hän sisällytti itteensä siihen omaan taiteeseensa ja oli osa sitä omaa taideteostaan ihan selvästi. Helpoin esimerkki on se, että hän maalasi näitä omakuvia aika paljon, jossa tietenkin välillä hänellä on tupakka kädessä ja välillä on joku hattu päässä tai jotain. Ja se ei ole mitään randomia, vaan hän valitsee ne asiat. Hän haluaa kertoa sille katsojalle tai lukijalle jotain itsestään. Toki on semmoista spontaania luovuutta, että se vaan syntyy jostain näin. Ja taiteilijilla on, että se yhtäkkiä vaan tulee joku idea, joku syntyy. Mutta sitten jos ajatellaan luovuutta ja taiteilijan uran kaarta, niin silloin siihen pitää sisältää myös se, että se oikea faktinen työ ja analyysi siitä, että mitä on tekemässä ja kuka mä oon ja mitä mä haluan sanoa. Kiitos. 3 lausetta. Joo. Täällä joku hiipii tuolla taustalla jo, time's up. Ihan mitä vaan tulee mieleen. Miten jos sä aloitat lauseen, radikaali luovuus on? Rohkeutta luottaa omaan luovuuden lähteeseen ja toteuttaa se tavalla millä tahansa. Kiitos ihan hulluna. Tää oli ihana haastattelu. No kiva. Mä aina innostun ja siinä puhun ihan hirveästi. Mä olisin voinut vaikka kuinka paljon vielä. No joo, ja sit tää on just semmonen aihe, että tässä innostuu. Täydellistä. On paljon mitä sanoa. Ja... Täältä taustalta kompataan. Tässä oli... Ilo kuunnella.